Siinä on pyöräkuorma ja sen joudun tekemään, kun tuota yksinään teen noita timpurihommia ja muurastöitä ja koko rakennuskaala kaikki on itse tehnyt nämä muurastöistä hirsitöihin ja kaikki mitä siltä väliltä löytyy, niin sitä nostovoimaa ja nostavia käsipareja työmaalla ei yleensä näkynä siinä vaiheessa, kun työt alkoi, niin minä tein tällä muutaman hirsikehikon, nostin ylös asti. Tässä oli 4 metriä korkealle yltävä haarukka tässä, jolla nostin. Eli täällä on lähinnä täytettynä mökin pohjia ja sen sellaisia. Se on neliveto, se on hydraulimoottorilla vettää. 100-litrainen sunfapumppu on. Voima siinä, tuossa on 100 litroa ja tuolla on sitten tuo voiman siirto tapahtuu tuolta. Se menee polokimesta. Samasta polokimesta menee eteen ja taakse. Tässä voi se havainnollisesti näyttää. Nissanin diesel, Nissan Sunny 84, 1,7 diesel on siinä ja vaihelaatikko alla ja siinä on tasauspyörästö hitsattu jummiin. Siellä puolella on tuo ajomoottorin pumppu on siellä 100 litrainen ja tällä puolella on 32 litran hydraulipumppu on tuolle kaahan nostopäälle. Isustu trooperin taka-akseli ja tieltä löytyy sitten eissä on Plymouth Fury 65, Plymouth Fury 3 perä on tuossa ja se jäi kaverilta, se oli mulla peräkärissä monta kymmentä vuotta tuo akseli ja sitten mä laitoin sen tähän, siinä on paksut, ne on vetoakselit ja se on kavennettuna sillä tavalla, jotta se on tuotuna läpi tuosta navasta ja lämpö sovitettuna tähän kiinni, niin se ei se karkaisu mene tuolta akselilta, se kestää tuossa. Tämä ei ole hitsoamalla lyhennetty, tämä on lämpö sovitettu tuohon nappaan tämä. Just. Ja tämä nostokorkeus on tällainen. Taso on noin 2 metriä tällä, mutta sitten hirsiä nostassa, niin mulla oli tähän semmoinen haarukka, jolla sai 4 metriä korkealle nostettua saunoja kassa, eli sillä lähinnä hirsisauna. Säilien kylästä tehty vesikatto, ettei kastu sateella sitten niin pahasti. Jos sattuu polttoaine loppumaan, niin sitten sopi vielä vapaa kyvi alastella tarvittaessa. Tämä ei nosta vielä ihan ylimmäksi, siinä on asento ja loutuu vielä 2 metriä korkeammassa, kun on tämä. Nyt on matalemmalle. Sitten ajetaan vapaa kyyvillä alas tälle. Ekologisesti ilman sähköä. Suunnaton apu oli seiniä tehessä ja muurastoissa on 5 kiviä nostellessa ja laastia ja tiiliä katolle. Semmoiseen tarkoitukseen joudun tekemään. Ankara tuska käsissä oli. Pakko oli apulaitteita rakentaa. No mistä tää on tehty? Siinä on pohjana tuommoinen kuin Isuzu Trooper. Se maasturimalli. Ovikoppa on sillä tavalla lähty. Tämä ulko-ovikoppa, mutta sitä puuttuu niinku etuove tuosta kopista. Se on niinku tämä kuoriosa sen verran lyhentynyt. Tässä on hämeenvä tämä
Se on pyörähtänyt tämä peltilaatikko tässä ympärissä sen verran, että kun se jättää moottorin taakse. Tialla on se trooperin keula ja siinä on 2,2 turbo ollut. Turbo piti poistua siitä, kun se rupesi pikkeytymään se turbon siivikko, kun se tyhjäkännillä pyörii tässä. Siinä on 125 bensatankki on siinä polttoainesäiliönä. Oo. Siinä on sitten painoja joutuu tänne laittamaan. Tarvittaessa enempi mitä taakkaa lisätään tuonne, niin siellä on jo traktorin etupainoja lyhyen tämän laatikkovan täytteeseen. Mikä toi on toi? Puomi on tehty ihan normaali RHS-putkesta. Se on laakeroituna tiellä nämä peräpiät tuosta ja sitten tupessa on tuolla päässä nailonin liuvut vai sitten joka jatkossa. Viimeinen jatko on tuo puutavarakuormaajan sylinteri on sillä viimeisenä. Tännimmäinen on pisin putki on siinä paskatykin putki on siinä sylinterissä. Niin se on niinku navetasta vetää. Navetusta on se sylinteri, mikä työntää tavaran ulos. Justiinsa. Siitä on tuo ja hydrauliikka toimii tuolla kuppeella luukun alla. Siellä on säiliö ja hydraulipumppu. Siellä on 50 hydraulipumppu, hammarataspumppu siellä. Oi oikein näin. Mut se on hyvä, kun saa tässä tuolla on auton sisäovelta. Alla. Ja tuo, joo. Siellä on se pumppu. Nelipyöräohjaus. Siinä on sillä tavalla, että siinä on Nissanin kinkäpi etu akseli. Mä nostan tuon ylös tuon puomin vielä, niin näkyy se etupää sitten. Saadaan tuo etupelti auki. Sen verran tuossa tarvitaan vielä. Sulla tohon niinku, eikö se vaan niinku tuo koppa aina, ettei siihen ei trukkipiikkejä tässä. Tähän on mahdollisuus laittaa. Siinä on semmonen työkalu satula tullut noihin putkiin. Tähän sopii vaikka lumikaahan laitettu. Sä oot tehty kylän korkeimman lumikasan. Sillä sopii kyllä ihan kohtalaisen korkean lumikasan tehtyä. Ja miten ylös tuo muuten nostaa, mikä tuon maksanut? 7 metriä on tuo lavaa. Niin. Lavan pohja. Niin, lavan pohja. Että siinä on yltä siinä mökki omakotitalossa, niin riittää korkeavat. Ja siinä on Nissanin kinkäpin lavamaasturin tuo perä on tuolla alla. Ja siinä on sen jousetkin, mutta kun sen omat jouset on saavajouset tuolla, niin ne ei riitä kuormaa kantamaan, niin siinä on 60-vuosimallin Bedford kuorma-auton apujousi pakka tuossa laitettu poikittain tuohon, joka ottaa tätä painoa vastaan. Normaalistihan tämä on jalan varassa hydraulisesti tuvehtuna ja tuolla on sitten voima ulosoton mahdollisuus vielä tuolla. Sopi tarvittaessa pyörittää vaikka generaattori suoraan tuosta akselin päästä. Siellä on tassu, tuolla alhaalla, hydraulinen jalka. Tassu, jalka, ja perässä oli vissiin kanssa. Perässä on kanssa tukijalka siellä. Sellainen tunkki siellä. Siellä on semmoinen jööti, se nostaa sen ylös tarvittaessa. Tähän on sitten hyvin helppo vaihto, niin kuin renkaa tähän koneeseen, kun sopii omalla tunkilla nostettu ylös. Niin. Miten tuossa nelipyöräohjaus tuossa, että onnistuuko rapuajo ja tämmöiset, mitä muillakin? Kyllä onnistuu. Ratista kääntyy etupyörät ja sitten venttiilillä on takapyörät ohjataan suoraan käsiin. Aha, no sittenhän se menee. Niin. Kaikki sama, mitä
isommillakin. Mutta muutaman miljoonan tiiltä olin kantana näitä savupipun tiiliä ylös tuolla työmaalla, niin minä arvelin, että kun tuoltiin ensin nosturiksi ja olokapäät hajosi niin paskaksi, jotta eivät sen ne lääkärit löytäneet semmosia paloja sieltä, josta olisi voinut vastakkain liimata mitään ehyttä, niin pakko oli tehdä kurottaja ensin, niin tämän tein sitten viime vuosi sitten talvella valmistui tämä, kun tuli syöpä ja puoli vuotta valvon yhtä soittoa, kun ei pystynyt nukkumaan, oli niin kovat tuskat, niin minä rakensin tämän kuormon ja silloin kylmi niin kovasti siinä taavin kourissa, niin rakensin tuommoisen pyöräkuormon ja se on, yritystunnus on tuossa, mutta se on Rekikorven konepaja on tässä vuosiluku 20. Sillä löytyy yritystunnus sillä nimellä. Ja siinä on 8-vitosen Toyotan diesel tuossa. Ja siellä on toinen jakolaatikkona Corollan toinen laatikko tuolla alla sitten välistä, mistä tullaan voimansiirto. Ensimmäisestä vaihelaatikosta putoaa vaan jakovaihteelle toinen akseli ja toiseen tullaan öljypumpulle vakiolle, jotta se pystyy vaihteita käyttämään ja hydraulipumput pyörii mukana. Se on siellä alla näkyy tuolla. Siellä on 100-litrainen hammasratapumppu on siellä. Tässä vehkeessä on sitten manuaaliset vaihteet. Tuolta puolta kun kuvotin, minä näytän tämän periaatteen. Tällä alla on voimansiirto tullut. Sulla on tänne huoltoystävällinen lattiaratkaisu. Kaikki pitää kun näitä rakentaa, niin suunnitella sillä tavalla, jotta on helppoja korjata ja kun niitä korjataan sitten. Joskus. Siinä on kaksoskytkentä tuossa. Niin siinä on sitten Toyotan vaihelaatikko on siinä henkilöä. Sitä on sitten otettu taas eteen ja taakse voimansiirto tuossa. Ja välitys putoaa molemmissa laatikoissa 1-5. Niin se on aika hittaat, löytyy sitten ykkösellä tosi hittaat. Ainut ongelma on, jotta peruutusvaihe on myös aika hias sitten. Yleensä ja vain ikä huomio ottaen jo riittää vauhti sillekin. Joo. Siinä on sen sama sen Toyotan dieselikorollan virtajärjestelmä kokonaisuudessa ja matkamittariin tullut ensimmäiseltä vaihelaatikolta näkyy suoraan kierros luvut tuossa matkamittarissa. Ja pyörivät tunnit näkyy siinä. Se on 60 kilometriä on 1 tunti. Näyttää suoraan siinä mitatut pyörimismatkat siinä. Sitten kun on nähty, niin on helppo sijoittua takaisin paikalle. Hiilo on lumpsatetta ja panna matto pieni sinne. Kaikki pitää olla huoltokohteet helposti nähtävissä, jos sattuu tulemaan. Ja niin kuin sanoin, jotta mekaaniset vaihteet on. Paljon mahtaa nostokykyä olla? No se nostaa tämän tavallaan koneen painosassa suurin piirtein sen tonnin verran, vaan mikä vastapaino riittää. Sitten se lähtee kippoamaan. Ja etuakseli on näissä molemmissa keinulla. Se joutuu kun raskaita nostellaan, sitten lukittaan tuo etuakseli. Ja tuossa toisella koneella sillä nostellaan aina painavampo, niin se on tuo etuakseli pultattu kiinni jo tuohon. Että se pysyy pystyy nostelemaan kuution koivunippuja, tuoretta koivua. Tämäkin on neliveto. Se on neliveto. Siinä on Volvon peristä tehty nuo akselit, molemmat vetoakselit. Takana on automaatti Volvosta, jossa on välitys 3,5 ja heissä on sitten tuo tavallisen vaihteen Volvon tuo
tavallinen, se on 4,1 välitys tuossa. Ja siinäkin on kavennettu nuo perät. Ja ne on samoin läpivetty noista napoloista tuo. Ja se on lämpösovituksella tiellä tämä, että se ei sitten tuo akselikarkasu mene noista. Se kestää sen väännön sitten, ei katke. Ei ne hitsatut akselit ei tule kestämään näissä. No, pistä pieni koja jo. Edemo. Ja voi ajoja. Tässä on samoin koppikeinu, jotta on miellyttävämpi istua. Se on iskun vaimennettu tuo koppi, jotta se ei niin paljon suolet reottuu tuolla. Siinä on talavea varten, kun se on tehtynä, kun se koko ajan kylmi, kun se syöpä oli perkele jylläsi, niin piti saada lämmin koppi, siellä on lämmityslaitteet. Nythän tuo kyllä tämä lämmin piis on vain ilman lämmityslaitetta tällä kertaa. Tämähän hehkuu vähän.